No moikka moi ja tervetuloa Popcorn with Esko podcastiin ja YouTube-kanavalle. Aivan mahtavaa pitkästä aikaa taas olla teidän kanssa tässä näin. Mulla on myös pitkästä aikaa itse asiassa tässä nyt tämmönen traileri arvio ja reaktio. Mä en ole siis tätä tosiaan nähnyt. Kyseessä on Ant-Man and the Wasp and Quantumania. Eli tästä tulee tosi mielenkiintoista, koska viime elokuvasta Ant-Man and the Wasp on tosiaan jo aika monta vuotta. 4 vuotta, ja se oli 2018 tosiaan tuli elokuviin, ja mä ajattelin, voisin siitä ensin puhua, niin tiedetään vähän, että mistä tämä kaikki nyt alkaa, ja mistä traileri kertoo, ja muuta sellaista, ennen kuin mennään noihin kokonaisuuksiin. Mutta mä näytän teille vähän muutamia asioita, ja käyn tässä läpi muutamia asioita, joita kautta päästään vähän tutustumaan tähän maailmaan vähän paremmin. Täällä on Helsingin Sanomien artikkelit löytyy miniatyyri supersankarin toinen elokuva naurattaa koko kikkailullaan. Muurahaismies kutistuu nyrkin tieltä ja pomppaa kohta selän takaa. Ant-Man and the Wasp on nokkelalla tavalla hauska ja visuaalisesti kutkuttava tieteisfantasia komedia. Tämä on siis Mikko-Pekka Heikkisen artikkeli tästä ja hänen arvionsa tästä kyseisestä elokuvasta, joka tosiaan tuli vuonna 2018 elokuvakankaille. Tän on myös ohjannut Peyton Reed. Pääosissa on tietysti Paul Rudd, Evangeline Lilly, Michael Douglas, Hannah John Kamen ja monen muuta hyvää näyttelijää. Ja tykkäsin tästä arviosta sen takia ihan vaan, että mielestäni hyvin kirjoitettu. Ja omalla tavallaan esimerkiksi tämä lausahdus, kun että lukemattomien supersankarin lössissä Ant-Man eli Paul Rudd pitää hallussaan valttia, jolla joukosta erottuu supervoimansa. Ansiosta hän kutistuu napin painalluksella muurahaisen kokoiseksi. Tästä on etua, kun väistää roiston nyrkkiä. Ja tässä hän käy sitten niin kuin näitä muutamia asioita läpi juonen kannalta. Tässä tosiaan tiedemies Hank Pym, jota esittää Michael Douglas, etsii tosiaan vaimoansa Michelle Pfeifferia. Ja varustaa tässä hänen tytärtään Hopea Evangeline Lilyä piiskuiseksi ampiaisnaiseksi, eli waspiksi. Lähettääkseen tämän syvälle atomien väliseen erikoisefektiavaruuteen, jossa sitten tämä ratkaisu luuraa. Hahmona tämä wasp ei ikävä kyllä kasva Anthonyn veroseksi. Eli tässä on rentoa, ja sitten hyvä tuuli kuljettaa näyttelijöitä, ja Michael Penyan esittämä Louis-sivuhahmo lattariläpälle on haettu kipinä esittämästä stand-up-komikasta, ja se mun mielestä toimii ihan todella hyvin tässäkin elokuvassa. Ja lopputuloksena kuitenkin sitten käy silleen, että tämä tosiaan Hope, anteeksi, löytää Michelle Pfeifferin, eli hänen, Michael Douglasin vaimon, eli Hank Pymin vaimon sieltä Quantumista, ja Ant-Man on siinä sitten vähän pelastamassa tilannetta, ja loppuhyvin kaikki hyvin. Mutta tämä ei tietenkään olisi viimeisin kerta, kun ollaan nähty Ant-Mania ja Waspia. Jos mietitään Ant-Mania, niin tietenkin tiedämme, että hän pelasti aika paljon asioita jo siinä Endgameissa. Eli jos laitetaan tähän nopeasti, googletaan vaikka Ant-Man Endgame, niin tiedetään, että siellä hän on sittenkin ollut jo monen kertaa, ja muun muassa auttoi löytämään sen portaalin sinne Quantumiin, että sitä kautta pääsi sinne sitten hakemaan asioita, eli matkustamaan ajassa taaksepäin jopa niin, että pystyttiin palauttamaan ne kivet sitten oikeille paikoille ja oikeaan aikaan, ettei tulisi mitään ongelmia. Ja mun mielestä hieno juttu, että Quantum Tunnel saatiin tosiaan aikaiseksi. Se on sillä Michael Douglasin eli Hank Pymin teknologialla tuotettu ja tehty. Ja nyt kun sinne osataan matkustaa ja hakea ihmisiä, niin sanotusti kuten Ant-Man 1 huomattiin ja Ant-Man 2 huomattiin, niin nyt on mielenkiintoista nähdä, että minne tämä tarina sitten jatkuu Ant-Man 3. Jonka nimi tosiaan on Ant-Man and the Wasp, Quantumania. Ja en ole tosiaan nähnyt vielä traileria, tuossa se vähän vilahtikin, mutta nyt rakkaat kuulijat ja rakkaat katsojat, nyt ensimmäistä kertaa reaktio siitä, että mitä tuolla tosiaan tulee vastaan. Ja mua kiinnostaa yhtä paljon kuin teitäkin, niin mennään ihan suoraan niin sanotusti asiaan.
ja tutustutaan tähän maailmaan sillä tavalla, että mä vielä tarkistan, että tekin kuulette äänet, jotta päästään suoraan tähän fiilikseen, ettei tule ongelmia. No niin, laitetaan tuolta noin ja sitten uudestaan katsotaan tämä pelikortti ja tästä näin lähtee play. Ootteko valmiita? No niin, näin se lähtee. I used to ask myself a lot of questions. Scott, you're at X-Con. How are you an Avenger? That doesn't make sense. But everywhere I go, people tell me the same thing. Niin hänestä tulikin Avengers. Thank you, Spider-Man! People still need help, Dad. That's why we made this. Okay. It's like a satellite for deep space, but Quanta. Wait a minute. You're sending a signal down to the quantum realm. Ooh, nice. Turn it off. Now! Miten Waspilla oli pukumukana? The secret universe beneath ours. Wow. What are you so afraid of? There's something I never told you. This place. Ah, Kang. Upeeta. Jatkuvaa Loki-sarjalle. Helmikuussa tulee palkkaa. I can get you home. And give you more time. Nice. If you help me. So, what's it gonna be? Ant-Man. Wow. 17. päivä helmikuuta Valkokankailla. Nonni, aivan mahtavaa. Mahtavaa. Tosi hieno juttu. Eli mitkä on mun fiilikset? Tätä on odottu pitkään. Tämä on 4 vuotta sitten tullut tuo Ant-Man and the Wasp. Ja Endgamekin ollut siinä välissä. Nyt me päästään selkeästi jatkamaan sitä storiaa sieltä Loki-sarjasta, jossa esiteltiin tämä Kang. Ja jos joku ei ole sitä nähnyt, niin en tässä nyt sitten spoilaa, mutta kannattaa suosittelen. Loki on ehdottomasti yksi parhaimpia, sanotaanko Marvel-universumin näitä, tai Disney-sarjoja tuolta, mitä löytyy Marvelista. Eli kannattaa se katsoa todellakin. Ja Kang on tosi mielenkiintoinen hahmo, koska hän on tässä tietysti pahis, ja häntä näyttelee Jonathan Majors, ja moni teistä ei varmaan ehkä tunne Jonathan Majoria, mutta hän on ollut erilaisissa elokuvissa, kuten Creed 3, hän tulee olemaan siinä pahiksena, ja sitten Avengers The Kang Dynasty tulee olemaan, ja jos mietitään sitten, mä tsekkaan nopeasti vielä, että mitä kaikkea, missä kaikessa hän on ollut mukana. Jonathan Majors. Nyt en nimittäin muista ihan kaikkea ulkoa, mutta filmografista löytyy tosiaan tämä Loki, mistä mailitsin. The Five Bloods. Lovecraft Baby, Jungle Land, Gully, Captive State, The Last Black Man in San Francisco, Out of Blue, White Boy Rick, Hostiles, When We Rise, Much Ado About Nothing, Do Not Disturb, vuodelta 2011. Eli nyt menin tuonne taaksepäin historiassa.
Joo, sit löytyy ehkä näitä uudempia, mitä on tulossa. Tässä on esimerkiksi tosiaan Creed 3. Ja sitten hän tulee olemaan Kang Dynastissa vuoden 25 elokuvassa ja Avengers Secret Wars 26 elokuvassa, vuonna 26 elokuvassa joo. Ja sitten on joku Magazine Dreams, jossa hän näytteli Killiania. En osaa siitäkään sanoa hirveästi, mutta ihan mielenkiintoista tosiaan nähdä, että siinä oli näinkin monta hyvää näyttelijää mukana. Ja tämä Kang tulee tuo tähän semmoista uutta pahaa ja roistoa, mitä on ehkä kaivattu sitten Thanosin jälkeen, niin mielenkiintoista nähdä, mitä se sitten tuottaa. Ja sitten jos mietitään, huomasitte varmaan, että minä esimerkiksi naurahdin tuossa, niin huomasitte, että siinä on Bill Murray. Ja Bill Murray on mielestäni upea hahmo saada tähän näin. Jännä nähdä, että minkälaisena tätä hahmona hän siinä tosiaan sitten on. Koska ei tuosta ehkä trailerista suoraan näe, mitä hän siinä tekee. Ikävä kyllä, että se on niin vähän haittasi minua, mutta saamme sen selville sitten, kun se tapahtuu. Mutta tosiaan tässäkin ohjaajana Peyton Reed, ja käsikirjoittajina Jack Kirby ja Jeff Loveness. Ja näyttää todella laadukkaalta, ja siinä on uudenlaisia hahmoja, uudenlaisia monstereita ja uudenlainen kokonainen maailma. Niin tämä varmasti tulee olemaan hyvin mielenkiintoinen, odotan sitä oikein innolla, kun se sitten saapuu 17. päivä helmikuuta Valkokankaalle. Joten ei muuta kuin, jos et ole vielä ehtinyt katsomaan traileria, toivottavasti saitte tuosta selvää siinä samalla, kun mä höpisin, mutta muuten kannattaa laittaa valot pois päältä, ottaa se ihana taka-asento sinne sohvalle ja katsoa sitten, että mitä fiiliksiä siitä niin sanotusti tulee. Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos teille. Tässä oli Popcorn with Eskon trailer-reaktio. Ant-Man and the Wasp, Quantumania, ja näyttää oikein lupaavalta. En malta odottaa. Ei muuta kuin olkaa yhteydessä, jos tulee jotain mieleen, että mistä haluatte tehdä seuraavaksi sisältöä. Kommentoikaa, tykätkää, tilatkaa kanavat ja muistakaa, että mä oon täällä teitä varten, jos haluatte kuulla lisää jostakin tietystä asiasta, niin mielellään kuulen siitä teiltä. Ja ketä te luulette tässä tapauksessa niin sanotusti tulee nyt yllätyksenä ehkä, mikä on tämän Ant-Manin jatko ja liittyykö se ehkä johonkin toiseen elokuvaan Marvel-universumissa, niin kertokaa mulle myös siitä, koska sitä en tuossa nyt käsitellä, mutta ehkä varmasti myöhemmin tulen siitäkin keskustelemaan. Ei muuta kuin oikein hyvää jatkoa ja ollaan kuulolla, katsellaan ja palataan asiaan. Tässä kaikki tältä erää. Kiitos sulle ja moikka moi!